Tuplataanko vissiin? Ei saatana se tuplaa. Meitä voittaa 600 euroa. Moro! Meikä on Anan luona täällä. Ja Ana sanoi autossa, että Arsku, sun on pakko tehdä vähän grilli-unboxausta. Mie kävin äsken Torikeitaalla. Ja, eli Rovaniemen parhaassa. Niin, Rovaniemen parhaassa grillipaikassa. Tietysti siellä asiakaspalvelu on aina silloin tällöin vähän heikohkoa, mutta ruoka on ollut aina erittäin hyvää. Ja tällä kertaa mikä multa löytyy tätä pussista on iso lohdi kebabbi, jota mie meinaa saa oikein vedettyä tuolta. Mä otan äkkiä kameran tähän vähäksi aikaa. Sitten siellä on pari tämmöstä yllätystä. Ja kattokaapa, kun avataan tätä. 2 ananaspalaa ja hei, se ei oo kylmää, se on grillattua. Oi, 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 nyt on kyllä herkkujen herkku. Nyt ollaan syöty kebabit ja on täällä Anan parvekkeella. Mun on pakko laittaa jalat tähän ylös, koska tuo matto on aivan helvetin märkä. Ja Ana ja Samppa näkyy tuolla sisäpuolella, mutta siis me tultiin, tai meidän pääsy oli tulla tänne striimaamaan tänne Analle. Ja me saatiin just striimissä tuppi valmiiksi. Me aletaan ihan striimaamaan ja pelin, tai peli, joka mitä me striimataan, on tuota, mikä se oli? Alien Isolation, me ei miten sään. Alien Isolation, ja me voisin itse asiassa näyttää tuota striimisetuppia. Täällä on runsaat kopuräätit täällä Antin talon sisässä. Mutta siis tässä on, tuolla on Sampan kone, joka on erittäin massiivinen. Sampan näppis, hiiri ja näyttö. Ja meikä alkaa varmaan tästä laittaa jotakin ilmoitusta Snapchattiin ja tämmöisille muualle shitteihin. Ja mie varmaan kuvaan tässä striimin aikana myös jotakin, että tuota me striimataan tuonne Twitchin puolelle. Että tää striimi on varmasti mennyt ohi, joko te näette tämän videon, mutta ei se haittaa. 3:28 AM. Nyt! Me ollaan striimattu vaikka kuinka kauan 2 eri peliä. Me striimattiin CS, tai itse asiassa Ana striimaa vieläkin. Siellä on 1 katto ja meillä on ollut striimi päällä varmaan saatana 4 tuntia. No ei oikeasti 4 tuntia, ehkä 2 tuntia. Siellä on ollut ainoastaan 1 katto ja se on kuunnellut meidän pärinöitä, vaikka mitä me ollaan tehty täällä. Meillä on ollut ainoastaan tuo mikki tuossa pöydällä ja välillä vaan afkattu ja tehty täällä Anan asunnossa vaikka mitä. Kaikki on kuulunut vaan striimiin ja siellä on ollut ainoastaan vain 1 katto. Ja Alien Isolation pelaus meni aika heikosti. Siellä ei tullut todellakaan kovin runsaasti noita jumpscareja, niin me jätettiin se sen pelaaminen sitten kokonaan pois. Kello on varmaan nyt ehkä 3 tai jopa 3:30. Mulla väsyttää ihan aika suhteellisen runsaasti, mulla ei mennä oikein silmät pysyä auki, mutta me varmaan mennään kohta jonnekin hurulle tuon Sampan autolla. Täällä Rovaniemen ilmasto on tällä hetkellä aika huono, koska täällä sataa tätä vettä aika suhteellisen runsaasti. Siis täällä on nyt lähiaikoina satanut aivan niin, kuin siis niin runsaasti vettä ja ukkostanut, että mie en voi oikeasti käsittää. Siis joka niin kuin päivä tämänkin viikon aikana, tänään on siis keskiviikko, niin on tullut vettä tai sitten on ukkostanut, että se on ollut kyllä nyt todella perseistä, mutta onneksi mulla ei ole enää kuin 4 päivää, niin mie pääsen Turkin lämpöön ja siellä ei sitten ukkosta eikä saada vettä. Ja itse asiassa tää mun vlogiasento on aika tämmönen brutaali, mulla on 1 jalka tämmöisellä kaiteella. Ja mie vaan katon tässä maisemia ja vlogaan teille. Mutta ei kai siinä, näin se yö kautta ilta meillä menee. Eikö Ana pelaa tuolla vieläkin CS ja Samppa on itse asiassa tällä hetkellä ulostamassa sen suolta tyhjäksi. Tuolta itse asiassa meni just se joltakin tuommoiselta teboililta valot pois, että en tiedä mitä siellä kanskaan tapahtuu, mutta siis täällä vissi äsken leikkasi joku ruohoa saatana 3 aikaa yöllä ja täällä sataa vettä, että on kyllä valinnut aika suhteellisen hyvän ruohonleikkauspäivän kautta ajankohdan sille. Mutta eikä tässä muuta, tämmönen pieni päivittely tähän päivään. Mutta tuolta, eikä lähtee katsomaan, kun Ana pelaa CS tai meidän katsoo jotakin YouTube-videota tai jotakin, tai kehittelee vähän räppiä. Mie räppäsin täällä yksin äsken täällä parvekkeella ja siitä tuli erittäin hyvä. Mie esittelin sen räpin samalla, kun Samppa oli paskalla. Mutta eikä tässä muuta, katsotaan mitä tää yö tuo vielä tullessaan. Kello on aamulla 6 ja itse asiassa meikällä ei väsytä ollenkaan, vaikka mun silmistä saattaisi ehkä huomata sen. Mun silmät on varmaan ihan vitun silmä. Mitä vittua? Aamu on valjennut meidän keskuuteemme.
Ana, tuletko sinäkin tälle tuolille, Antti? Kello on 6 aamulla. Sampa sanoi, että me 7 aikaa lähdetään sitten tuonne keskustaan päin. Tästä on pitkä matka keskustaan. Miksi se seisottuna tuonne penkille? Miksi se seisottuna tuonne penkille? Tässä on aina hyvä seistä. Me mennään, lähdetään 7, me käydään Mäkkärin kautta ja syödään siellä vähän aamupallaa. Ja sitten pitää kuluttaa siinä tunti ja me sitten 8 aikaa lähdetään postiin. Koska Sampalla on siellä varmaan paketti tullut, niin me käydään hakkeen se. Ja Sampa katsoo itse asiassa tuolla semmoista sarjaa. Mikä Antti sen sarjan nimi oli? Sekaisin. Sen sarjan nimi on Sekaisin. Lievittää Sampan luottoa. Niin, Sampa tykkää sitä sarjasta todella paljon. Jos haluatte katsoa sitä sarjaa, niin mie linkkaan sen tuonne alas, jos mie vaan sen löydän. Sampa pieras tulla ihan vitun rajusti. Antti, mennäänkö täältä tuolilta alas? Kattokaa, mun tämmöisellä tuolilla, saatana. Okei, pois. Me vähän tässä vielä, tai Sampa katsoo tuota sarjaa ja mie tässä varmaan jotakin pärisin samalla mukana, me pelasin äsken CS:ää. Yritin surffata, mutta ei sitä tullut saatana yhtään mitään, niin mun piti sekin lopettaa. Ja kuuntelin yhtä ja ainoata biisiä pelkästään, koska me on niin koukussa siihen. I am the one, the way your son, don't need a gun to get respect up on the street. Mitä nuo touhuaa täällä? Sampa makkaa tuolla tosi rajuusti. Oho. Täällä on vähän sotkusta nyt. Täällä on Antin jouluvalo, Samulin vesi. Älä vittu, kun sieltä lentää. Koittakaa tehdä tuosta. Vittu sun kanssa. Sitä meni siihen tyynylle ihan saatanasti. No, ei se haittaa pojat. Vesi on vain vettä. Kesä kuivattaa. Olemme tutkimusmatkalla, mutta näimme matkalla hyvin eksoottisen ja harvinaisen tällaisen lajin, joka omistaa hyvin täydellisen takapuolen. Se on Antti, a.k.a. Ana. Nyt me olemme edenneet suunnitelmissa. Me näemme hyvin harvinaisen samulilajin, joka on tällä hetkellä virtsalla tuolla taustalla. Me ollaan siis menossa 7:00 Mäkkäri hakemaan aamupalaa. Me ajattelin itselle ostaa ainakin puuron, koska se maksaa vaan euron. Ja sitten voisin ottaa tommosen caramel frappen juomaksi. Se on oikein tommonen raikas ja rikas kahvin maku tulee siinä esiin. Niin frappen ja ainakin puuron ajattelin ostaa. Aikooko Antti ostaa mitään? Kyllähän sitä tietenkin voisi. Okei. Euro shop. Oletko harkinnut, Antti, ostaa puuroa tällä kertaa McDonaldsista? Itse asiassa olen aina ajatellut, että McDonaldsin puuro on vähän sellaista betonia. Itse asiassa se ei ole betonia, koska se on aivan samanlaista kuin tiedätte varmaan sen pussi, tällaisen pussipuuron, jossa älkää on niin kuin vadelmia tai tällaisia seassa. Se on sellaista. Se maksaa euron, joten itse ajattelin ainakin ostaa sellaisen. Sitä mukaan. En tiedä, syömmekö siellä vai? Ei. Joo. Pitäisikö käydä ensin postissa? Posti ei taida olla vielä auki tähän aikaan. Meillähän menee hyvin puoli tuntia siellä, kun syömme. Me syömme siis siellä. Me käydään siis McDonaldsissa ja sen jälkeen me mennään postiin. Tuo on kuvamateriaali. Tuo on euron panon. Voitit 6 euroa. Tuplataanko? Ei saatana, se tuplaa. Otetaanko ulos?
Ota ulos ja ootappa. Hedelmäkoksi. Joo, hedelmäkoksi. Tää hedelmäkoksi on aika hyvä. Vittu, jos tässäkin kuusella. Kymppiä. Tupla. Kumpi? Lintu. Joku salamantari on. Joo, se on tuo. Tiedätkö tupla? Anna. Joo, tai ota talteen. Ota ulos ja laita euro. Tää on se turkkilaisen taktiikka. Turkkilaisen taktiikalla mennyt. Miten meni euro? Ulos vittu. Ei saatana. Nyt käymään näin joka ikinen koneen läpi. Paljon sä oot profiitilla? Eihän me antanut Sampalle kuin 2 euroa jotakin. 10 euroa profiitti. Jep. Ei kannata pelata, jos liian menneen taas. Niin. Eilen kuitenkin tuli vähän nettikasinolla. Ei ainakaan tuohon lisää. Ei. Tuo olisi ollut tuo täyskäsi kyllä. Tuo oikealla. Täyskäsi on aika huono. Mie en tykkää täyskäästä. Ootapa. Itse asiassa tuo Reonin maino, tuo tuplapotti. Eikö tikapotti? Se on niin kyllästyttävä peli. Käytä yhden kerran tuplaputissa. Se on punainen. Käytä tuplaputissa se euro ainakin. Euro. Joo. Tuossa ei tuu. Ei tuu. Ei ikinä. Vittu, mennään tuu. Ei nää on. Ai tähän. Mennään sun kaikki hilut tästä. Miten aina tulee kaikki läpi? Aina nyt ei. Täällä on käynyt turkkilaan. Olisiko se talismaani? Mä olen palaustu vissä. Sieltä heti. Sekin olisi 3 euroa. Ei. No niin, nyt anna. Antaa nyt. Jee. Oli tuo. Kampeeri massa. Nyt tulee. 5 euroa. 5 euroa ulos, saatana. Ei nyt ulos. Katsotaan sä pelit tuonne. Pitkiä taas. Ei olisi tehty mitään. Älä enää ainakaan pelaa talismaania, mutta otapa kesäpotti. Ja haluan antaa sille mahdollisuuden, se on uusi peli. Olis pitänyt pelata. Pitäisikö laittaa panosta? Euro. Joo. Ui, sulla on kesäpotti. Tuosta on 300. Oh. Tuli jotain. Joo. Jaa. Vittu, vittu 14 euroa. No niin. Tulisiko? Noin. Vaihdetaan peliä. Joo, ota tuota... Olisiko harjakaan? Joo, ota harjakaan. Se on kanssa. Ei, tänne kyllä joo. Ai, ei tuu. Meillä on vaihdettu konetta pitkään. Älä. Ensi 12 sitten, kun sä et ikinä tullut mitään. Kumminkin onnenpyöräisen. Voitu talteen. Vittu, ois pitänyt ehkä laittaa panosta. Se on kato, ehdikö sitä ei oota, niin se yllättää. Tämä vielä sitten. Nyt panosta tähän. Paljon. Laita 60. Nyt tulee se vittu onnenpyörä. Tuplata. Joo. Kumpi. Siinä on, joo. Voisin varmaan tätä toista vai veikannut. Ota nyt viedään tupla. Naulapyssy. No niin. Ei tiedä sitten. Ei tuo kannattaa. Katuporo. Katuporo. Sitten se on vittu 12 euroa. Vittu meni vihaa näitä ääniä. Vähän ihan vähän. Pitäisikö vaihtaa konsoli? Joo, jos ei nytten tuu, niin... Ei. Sampo konsoli vaihtaa. Mennään tuohon reunimmaisen. Mennäänkö? Joo. Mihin reunimmaisen? Tuohon toiseen.
Nyt tullut. 20 000 kanavaa. No niin vittu, nyt saantaa lupaa. Antas. Joo. Oho! Oi. Olisiko Wildi tuo? Joo, Wildi siihen. Vittu, kun oli vain 20 000 kanavaa. Ei varmaan vaan nyt mitään. Mä ei sillä oikeesti mitään. Se on jotakin. Ollaan profiitilla. No nyt ollaan kyllä saatana 20 000. Ei se anna mitään. Ei niin. Viimeisellä pöyrätäksellä 10. Joo. Tuli se edes euroni, niin jos ei jees. No niin. Euro. Tulis 2 euroa. Mikalla pöyrätäksellä 10. Joo. Mä tulinhan sulta jotain isoa. On noin kyllä niin alhaisia ja pikkusummia. On se on. Täällä kyhtä tulla. Meillä tuli. Ei tuli. Vähäpä peliä, ei tästä Emmasta saatana. Olisiko Väinö vuoren peli? Se on kyllä niin syöpä peli. No Väinö on kyllä aina syöpä peli. Ota tuplapotti. Eikö pikapokeria vähän? No, ei pikapokeria. Se on kyllä niin syöpä peli, että... Onko se on semmoista saatana syöpästä läkkintää? Mie tuplaa vähän. Koskaan puhuta mitään kummusta. Ei. Se on vaan kaikki sitä saatana suhtelemaan, että on joku tiina koko huomista. Ja ne on onnistamaan. Tää on hyvä. Että vaan ymmärrät tätä peliä voi. Vittu. Mistä vielä muuta? Ja suut mukaan. Laita ainakin tuplapottiin se euro. Tosi. Kuulitko? Ai euro. Niin. Ok. Mä laitan euro. Mikä on 40? Vittu, tämä kyllä meillä on vähän syy. Mä enää pikapokeri. Minä sanoin, että tää on niin paskaa peliä. Ei. Suora. Tää on just tämmöstä. Ei tälle pitää sinne jotain mahdollisuus. Älä sitten enää tätä jälkeen. Vai ennastakin? Vittu kyllä paska. Nyt täältä kumminkin pärähtää semmonen 6 euroa. Ei pärähä yli. Saataan se pärähtää. Ei pärähä. Oho. 40 senttiä. Suppat vai? Joo. Kumpi? Rämpää niitä seuraa. Ota tuo klaava. Tämä? Joo. Ota talteen ja pelaa euron panoksen. Kaikki tää ei mitään. Paljonhan me jää sitten voitolle? No, varmaan ei puhu. 14, 13. Nyt on viimeistä klippiä. Me ollaan niin väsyneitä, me mennään Analle takaisin siivoamaan. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Painakaa tykkään nappia. Meikäläisen nimeni Finaarska, CKR, Pyhäjärvi. Se olisi tällä kertaa. Morjens. Mitä? Niin, siis tää unohtuu. Wonder why your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.